Keskustelua herättävä, älykäs, musikaalistava, palkitseva ja elokuvallinenkin dokumenttisarja The Beatles Get Back. Jos sanoo, että teos on elämää suurempi, niin sekin on vähättelyä, sillä tosi suuri tarina ja aihe, että voiko vielä maailman suosituimpia rock-yhtyeitä jälleen esiintyä yhdessä, kun he ovat aikaisemmin hajonneet, ja vielä kun 60-luvun lopulla, jolloin meinasi maailmanmeno mennä synkempään suuntaan kuin sen luvun alussa. Taru Sormusten herrasta uusi-seelantilaisen ohjaajan Peter Jacksonin ohjaama, jonka teoksesta pidän, ja niistä eniten taivalliset olennot They Shall Not Grow Old. The Beatles Get Back-sarjassa ei voi olla miettimättä Alfred Hitchcockin lausetta, että elokuvassa ohjaaja on Jumala, dokumentissa Jumala ohjaa, ja Tennessee Williamsin lausetta, että todellisuus on pohjattoman kuilun pohja, sillä todella pääsee näkemään ja kuulemaan Jumalan ohjaamaa pohjattoman kuilun pohjassa, joka saattaa viedä aikaa, mutta hetkeäkään ei kannata ohittaa.